huomenta vaan kaikille. Minusta oli erinomainen tämä Esan johdatus tähän päivän teemaan. Siinä käytiin erittäin hyvin läpi näitä erilaisia uudistusehdotuksia, mitä tässä on pöydällä. Ja ne on varmaan sellaisia, että seuraava komissio sitten ja seuraava parlamentti niitä lähtee viemään eteenpäin riippuen tästä vaalituloksesta. Ja sitten Suomen seuraava hallitus ja eduskunta joutuu ottaa niihin sitten kantaa. Tässä on aika, voi sanoa, tämmöisiä isohkoja päätöksiä edessä päin, mutta samalla nämä tämmöisiä juttuja, että luultavasti nämä nyt ei vaalikeskusteluissa sitten kauheasti kuitenkaan pääse framille. Koska nämä on aika vaikeita juttuja ja näistä on niin kuin tavallisen kansalaisen vaikea sitten innostua ja perehtyä näihin. Tämä mun esitys on itse asiassa on vähän tämmöinen taaksepäin katsova. Tämä kertoo niin kuin tätä, että miten tässä nyt on mennyt. Ja sen pohjalta sitten mä esitän muutaman johtopäätöksen. Ja tämä mun johtopäätös nyt lähinnä on, että kyllä tässä nyt pärjäisi ilman tämmöisiä suuria uudistuksiakin jatkossa. Mutta voidaan niistä keskustella sitten. Ennen tätä finanssikriisiä niin tilanne oli semmoinen, että meillä oli lähtökohtana tämä oikeastaan niin kuin Maastrichtin sopimus ja sitten tämä vakaus- ja kasvusopimus. Ja tämä oli itse asiassa aika tämmöinen kevyt sopimuksellinen pohja, jolla ohjattiin tätä rahaliittoa. Ja nämä sopimukset olennaisesti pyrittiin rajoittamaan sitä julkista velkaantumista. Mikä on tietysti ehkä ihan ymmärrettävä tavoite, että jos ollaan yhteisessä rahassa, niin sitten halutaan estää se, ettei tule tämmöistä Kreikka-tapausta, että joku sitten velkaantuu holtittomasti ikään kuin muiden ja muut kantaa sitä riskiä siinä. Mutta sitten kun tässä keskityttiin tässä rahaliiton suunnittelusta ja julkiseen velkaan, niin samallahan siinä oli vähän takana se ajatus, että jos ongelmia tulee, niin ne johtuu julkisesta velasta ja ei niin kuin nähty tämmöisiä muita ongelmia lähteitä, mitä sitten maailmassa voi tulla vastaan. Ja musta niitä ei niin kuin edelleenkään kyllä nähdä, että nytkin nämä uudistusehdotukset pyörii aika paljon tässä nimenomaan budjettipolitiikan hallinnan ympärillä. Mutta musta tämä finanssikriisi nyt osoitti sen, että ei tämä itse asiassa kriisi ei johtunut mistä julkisesta velkaantumisesta, vaan ihan tämmöisestä yksityisen sektorin markkinaehtoisesta toiminnasta, jota me on niin kuin ehkä EU-virkamiehet ja ekonomistien valtavirtaan otaksunut, että kun oletamme, että kaikki on rationaalisia, niin silloin ei mitään kämmäyksiä voi tulla. Mutta musta tämä finanssikriisi osoitti aika hienosti sen, että tämmöinen vapaasti toimivat finanssimarkkinat pystyy itsekin generoimaan erilaisia häiriöitä aika paljon, ja myös yksityinen sektori ja pankkisektori voi hyvin väärin arvioida velallisten kantokykyä ja tällaisia asioita, joista sitten tulee isoja kertautuvia ongelmia. Ja mun teesi on tässä jo yli 10 vuotta ollut. Mä rupesin tästä kyllä puhumaan jo ennen finanssikriisiä, että tilanne on kestämätön, että tämä Eurooppa jakaantuu ennen tätä finanssikriisiä jo tällä tavalla hyvin jyrkästi niihin maihin, jotka otti tosi rajusti ulkomaista velkaa, ja sitten niihin, jotka oli valtavan ylijäämäisiä suhteessa muuhun maailmaan. Että tähän mitataan tuolla vaihtotaseella, ja tästä kuviostakin näkee, että oli tämmöinen, Euroopassa oli ja on edelleen tämmöinen germaaniryhmä, johon jossa on Saksan ympärillä, siinä on Saksan naapurit ja Pohjoismaat, ja Suomikin on siinä ollut mukana, jotka on pääsääntöisesti maita, jotka jatkuvasti pärjää tosi hyvin, on kilpailukykyisiä, niillä on hyvin ylijäämäinen vaihtotase, ne on niin nettosäästäjiä kansantalouksina, ja niillähän ei silloin voi tämmöistä ulkomaisen velan ongelmaa tulla, kun niillä on liikaa rahaa muutenkin. Ja sitten toisessa päässä on sitten tämmöiset kriisiherkät maat, jotka muistuttaa ehkä vähän niin kuin Etelä-Amerikkaakin, joka on tämmöinen krooninen alijäämä paikka ollut, ja meillä on Euroopassa sitten tästä Etelä-Euroopasta muodostui tämmöinen kanssa, tai Etelä- ja Itä-Euroopasta joukko maita, jotka tosi rankasti otti ulkomaista velkaa ja hetken aikaa ajateltiin, että kaikki on ihan hyvin, ettei tässä mikä voisi mennä pieleen, koska kyseessä ei kuitenkaan ollut mikään julkinen velkaantuminen, vaan ihan yksityisen sektorin velkaantuminen, jota nämä rikkaat ja pankit viime kädessä sitten rahoitti ja kaikki oli tyytyväisiä tähän, kunnes sitten tuli finanssikriisi ja sitten ei oltu enää tyytyväisiä. Mutta
tässä on tämmöinen ääritapaus, että vaikka Saksa ja Espanja voi katsoa, että miten nämä on niin kuin kehittynyt tässä emu-aikana, niin Saksa vaihtotaan, se on mennyt koko ajan ylöspäin, vaan mikä kertoo, että Saksan kilpailukyky suhteessa tähän muuhun rahaliittoporukkaan on koko ajan parantunut. Sekään ei ole oikeastaan outoa, koska näin tapahtui jo ennen rahaliiton perustamista. Että koko tämä sodan jälkeinen historia Euroopassa on ollut, että Saksan kilpailukyky on koko ajan niin kuin parantunut suhteessa muihin. Aikaisemmin se ratkottiin sillä tavalla, että Saksan markka vahvistui ja muiden valuutat heikkeni ajoittain. Nyt kun Saksa on ratkaissut revalvoitumisongelman rahaliiton avulla, niin se tarkoittaa, että valuutta pysyy vakaana ja Saksan ylijäämät sen kuvaan kasvaa sitten. Ja muut maat sitten on näitä, joilla menee heikommin. Tässä on tämä Espanja, joka ennen tätä finanssikriisiä ajautui todella valtavaan vaihtotaseen alijäämään. Tämä oli usean vuoden ajan. Se oli kaikilla mittareilla aivan kestämätön tilanne, mutta siihen ei oikeastaan kukaan kiinnittänyt huomiota vakavasti Euroopassa tai Euroopan komissiossa tai missään muuallakaan. Kunnes sitten tuli finanssikriisi ja lainahana meni kiinni, jolloin Espanjan oli pakko tasapainottaa tämä ulkoinen maksutaseensa äärimmäisellä niin kuin säästöpolitiikalla, ja sen seurauksena oli tietysti sitten talouden syvä lama. Ja mä sanoisin, että niin kuin näiden kriisimaiden ongelmien takana ei ollut tämä julkisen talouden hallitsemattomuus Kreikkaa lukuun ottamatta. Ja siinä mielessä tämä keskittyminen tähän julkisen talouden tiukkaan ohjaamiseen ei ehkä niin kuin estä kuitenkaan tulevia ongelmia, koska niitä ongelmia luultavasti tulee muualta kuin sieltä julkisesta taloudesta. Julkinen talous pikemminkin reagoi ehkä siihen muun talouden kehitykseen. Tässä on ennen finanssikriisiä 2007 tämä julkisen talouden tasapaino. Tässä näkee, että Pohjoismaat, tuolla Suomi, Ruotsi, Tanska on äärimmäisen ylijäämäisiä jopa, että oli todella vahva tilanne. Irlanti, Hollanti, Saksa oli tasapainossa. Sitten Italiankin alijäämä oli tosi pieni itse asiassa, ja Espanja oli lähellä nollaa ja näin. Että ainoastaan Kreikka oli tuommoinen kummajainen, jolla oli iso alijäämä. Muut maat oli hyvin hyvännäköisiä, jos katsottiin julkisen talouden lukuja. Ja niiden perusteella ei olisi voinut ennustaa mitään kriisiä. Mutta tämähän tulee tietysti siitä, että jos yksityinen sektori on vahvassa kasvussa, niin silloin väistämättä julkinen talous on yleensä hyvässä kunnossa, koska sieltä generoituu niitä verotuloja silloin aika paljon. Ja tämä tarinahan meni niin, että kun rahaliitto perustettiin, niin näissä heikoissa maissa oli ennen rahaliittoa, niin se oli korkeat korot, ja sitten kun tuli emu, niin korot yhdenmukaistui, ja tämä tarkoitti valtavaa korkotason laskua heikoissa maissa, joka tietysti houkutteli kaikki toimijat sitten ottamaan lisää velkaa, ja velkaa saatiin, kun oltiin yhteisessä valuutta-alueessa, niin ei ole enää valuuttakurssiriskiä, jolloin ulkomaisen velan ottaminen oli hyvin helppoa, ja sitä sitten saatiin sitten ylijäämämaiden pankeista sitten kanavoitua näihin alijäämämaihin. Ja seurauksena oli hyvin nopea yksityisen sektorin ylivelkaantuminen etelämaissa, mutta tähän ei kiinnitetty huomiota, eikä kyllä vastaisuudessakaan tulla varmaan kiinnittää huomiota, jos tämmöinen ilmiö tulee. Tämä johti kestämättömän tilanteeseen, ja sitten kun tämä finanssikriisi oli tavallaan se laukaiseva tekijä, joka sitten romahdutti luottamuksen rahamarkkinoilla, ja silloin ruvettiin sitten ihmettelemään, että onko nämä sitten maksukykyisiä vai ei sitten nämä ylivelkaantuneet, ja sitten kun tulee tämmöinen äkkikriisi, niin rahahana menee heti kiinni, ja silloin ajaudutaan vaikeaseen tilanteeseen. Samahan tapahtui Aasian finanssikriisissä vuonna 1997, ja jossain määrin Suomessa kanssa silloin 90-luvun alussa. No tästähän tuli sitten pitkä taantuma, että on ollut, voi sanoa, että niin kuin modernin taloushistorian pitkäaikaisin heikon kasvun jakso Euroopassa ja Suomessa monella tapaa. Tässä on 10 vuotta mennyt sillä tavalla, että kasvu on ollut tosi heikkoa. Tässä on niin kuin Saksa on ollut tämä, sanotaan, parhaiten menestyviä maita tässä porukassa, niin Saksallakin tämä 10 vuoden keskikasvu on tämmöinen 1% luokkaa, mikä on äärimmäisen heikko luku, jos sitä vertaa tuonne aikaisempiin lukuihin. Ainoa hyvin pärjännyt on Ruotsi, joka taas ei sitten ollut tässä valuuttaliitossa mukana. Viro oli tämmöisiä varhaisia uhreja. Virossahan oli äärimmäisen iso tämä ulkomainen velka ja alijäämä silloin ennen kriisiä. Virotalous romahti, siellä tehtiin erittäin tiukat säästötoimet. Suuri osa väestöä muutti pois ja BKT putosi 20% ja kaikkea tällaista. Sitten hehkutettiin, että Virossa tehtiin hienoja päättäväisiä toimia. Asiat ratkaistiin nopeasti. No, Viron talous lähti sitten kasvuun kyllä, mutta
jos katsoo tuota Viron 10 vuoden kehitystä, niin se on hyvin heikko myöskin, että se 10 vuoden kasvu jää tuonne alle 1%, eli ei mistään menestystarinasta ei voi siinäkään kyllä puhua. Ja Suomi sitten on pärjännyt itse asiassa sitten huonommin vielä kuin Espanja, kun ottaa tämän 10 vuoden jakson tuosta sitten huomioon, että Suomihan on tässä tämmöinen kummallinen maa, että Suomi oli ylijäämämaa, jossa ei ollut velkaongelmia ja silti meidän tämä lopputulos on ollut huonompi kuin melkein kaikilla muilla. No nämä euroalueen ongelmat, musta tässä ei sitäkään ehkä ymmärretty täysin, että mistä ne tuli, että musta ne tuli tästä yksityisen sektorin velkaantumisesta, mutta sen sijaan on unohdettu se, että ei ainakaan viennistä johtunut, että vienti on koko ajan Euroopassa kehittynyt erittäin hyvin myös euroalueelta vienti niin kuin muihin maahan osiin, että vienti ei ollut mikään rajoittava tekijä. Meillä olisi ollut mahdollisuuksia sen puolesta nopeampaankin kasvuun, mutta me ollaan omilla toimialoista rajoitettu sitä kotimaisen kysynnän kasvua samaan aikaan, kun vienti on vetänyt ihan hyvin. Tässä Suomi on taas poikkeus, että meidän vientihän ei ole vetänyt, että muissa maissa se on vetänyt, mutta meillä vienti on polkenut ensin romahti ja sitten polkenut paikallaan pitkään. Tässä näkee, että meidän tapaus on aika lailla erilainen kuin näissä useimmissa muissa maissa. Mutta kyllä tämä, että varsinkin nämä velkamaat joutuivat tälle tiukalle säästökuurille, niin se tietenkin yllättäen aiheutti taantuman ja korkean työttömyyden. Ja tässä on tuo Espanjan kuva, tuossa kuvaa korkeata työttömyyttä, mutta samanlainen oli myös Kreikassa ihan yhtä korkea työttömyys. Ja hyvin korkea työttömyys oli myös Portugalissa ja Italia ja Ranskakin nousi tuonne selvästi yli 10% lukuihin. Tuossa on tuo oranssin väli, tuo euroalueen keskiarvo, niin sehän meni kanssa reippaasti yli 10% työttömyyttä hyvin monen vuoden ajaksi. Voi sanoa, että niin kun keskimäärin kehitys on ollut tässä suhteessa myös tosi huono ja näissä kriisimaissa hälyttävän huono, että tuommoiset 20% työttömyydet ja hyvin korkeat nuorisotyöttömyysasteet on tietysti sosiaalisesti ihan kestämättömiä jo sitten myöskin. Ja ainoa, joka tässä on työttömyyden kannalta hyvin pärjännyt, niin on Saksa, että samaan aikaan kun muilla on työttömyys mennyt ylös, niin Saksalla se on mennyt sitten alaspäin ja Ruotsi, joka ei ole emussa, niin aika hyvin pärjännyt myöskin. Suomi on tässä erikoinen maa, että kun meillä on näitä BKT- ja vientimittareilla meni tosi huonosti, niin silti työttömyysmittareilla meidän tulos on ollut ihan kohtuullinen, että se on ollut parempi kuin euroalueella keskimäärin kuitenkin. Ja tässä on vaikka yksi tämmöinen musta sosiaalinen seuraus tästä euroalueen epäonnistuneesta talouspoliittisesta kokeilusta, että tässä on 10 vuotta menty huonosti. Työnäkymät on ollut huono, ansiokehitys on ollut huono, elintaso on kehittynyt huonosti, nuorten näkymät on ollut erittäin huonot, niin se on näkyy tässä, syntyvyys on romahtanut sitten. Tässä on Suomen luku, missä tämä on erittäin jyrkkä ollut tämä syntyvyyden lasku, mutta siis melkein kaikissa Euroopan maissa syntyvyys on alentunut jyrkästi tässä samanaikaisesti ja musta on mä pidän ilmeisenä, että finanssikriisi ja sen seuraukset on tässä takana, että nuoret ei uskalla sitten perustaa perheitä. No, tämä euroalueen talouspolitiikka musta ei ollut hirveän onnistunutta tässä kriisin aikana. Eli EKP aluksi musta epäonnistui kriisin hoidossa, että meillä kriisiä puhkesi silloin syksyllä 2008, niin Euroopan keskuspankki yritti välttää semmoista rajua korkojen laskua aika pitkään, mihin Yhdysvalloissa mentiin nopeasti. Ja EKP yritti vielä vuonna 2011 sitten niin kuin lähteä nostamaan korkoja. Pelkäs varmaan, että talous ylikuumenee. Mutta sitten kävi ilmi, että alettiin pelkäämään, että Italia ja Espanja kaikki kaatuu, niin tilannearvio muuttui ja myös EKP-pääjohtaja vaihtui ja vuonna 2012 EKP sitten aloitti tämän hyvin keveän rahapolitiikan, mikä mun mielestä on tavallaan niin kuin pelastanut tämän Euroopan ja emun sitten sen jälkeen. Eli on menty negatiivisiin ohjauskorkoihin ja sitten aloitettu tämä määrällinen elvyttäminen, missä on ostettu paljon arvopapereita tuonne keskuspankille. Tämä on ollut ilmeinen helpotus näille velkaantuneille valtioille, että ne on saanut ne velkapaperinsa kaupaksi matalalla korkotasolla ja sillä tavalla on estetty, että vaikka Kreikka meni ikään kuin nurin, niin sitten tämmöisiä suuria ruumiita niin kuin Espanjaa ja Italiaa
kuvan ne on pidetty tota, vedenpinnan yläpuolella sitten EKP-tukitoimilla, mikä tietysti on niin kuin Maastrichtin sopimuksen vastaista, mutta tietysti tämä osoittaa, että sopimukset joustaa sitten tarvittaessa. Tätähän EU-tuomioistuin käsitteli tätä kysymystä ja totesi, että EKP-politiikka on nyt sitten kuitenkin lainmukaista. Ja tämähän on sitten mennyt aika paljon, tässä ei tullut mitään hirveätä talouden nousukautta, mutta tämä rahapoliittinen elvytys on tietysti tukenut niitä velkaantuneita valtioita ja sitten se on mennyt tuonne finanssimarkkinoille. Osakekurssithan on noussut aika kovasti ja kyllä sitten talouskasvukin käynnistyi euroalueella vuonna 2015 ja on sen jälkeen talous on kasvanut, että on tota, päästy pikkuhiljaa tässä elpymään. No, komissio on sitten enemmän ollut kiinnostunut tästä finanssipolitiikasta, mikä on ollut näiden jäsenmaiden omassa hallinnassa tietysti edelleen. Ja tota, siihen on musta reagoitu just sillä tavalla, niin kuin tuossa Esan esityksessä oli tällä aika massiivisella säätelypaketilla, mitä on sieltä asteittain tullut. Ensin oli two-pack, six-pack ja two-pack ja sitten tuli finanssipoliittinen sopimus ja niin edelleen. Ja näissä on kaikissa sisältönä se, että lisätään tätä jäsenmaiden budjettipolitiikan koordinaatiota ja valvontaa ja raportointia ja seurantaa. Ja tässä oli tietysti laukaisevana tekijänä tämä säikähdys ehkä tästä Kreikan tilanteesta, että kun Kreikka oli vähän holtittomasti toiminut, niin sitten ajateltiin, että kaikki täytyy ottaa tiukkaan kontrolliin, mutta tämähän sitten johti siihen, että ennen kuin oltiin taantumasta toivuttu, niin finanssipolitiikka lähti komission ohjauksessa kiristävään suuntaan ja sen jälkeen saatiin euroalueelle tämä uusi taantuma vuosiksi 12, 13, 14, jolloin finanssipolitiikkaa kiristettiin ja tota, talous meni uudelleen taantumaan. Nyt sen jälkeen vuodesta 15 lähtien politiikka on ehkä ollut neutraalia ja nyt on mielenkiintoista nähdä näitä, kuinka Ranska ja Italia näihin sääntöloukkauksiin sitten reagoidaan. No, Suomi on siis ollut hyvin tämmöinen erikoinen tapaus tässä koko ajan, eli tota, meillä on ollut siis todella huono talouden kehitys näillä BKT-mittareilla mitattuna, mutta me ei oltu tämmöinen ylivelkaantunut maa. Meillä ei ole asuntokuplaa eikä ylivelkaantumista, eikä ulkomaista velkaa, että näitä perinteisiä ongelmia ei ollut. Voi sanoa, että meidän kriisi aiheutui, voi sanoa, pelkästään siitä jyrkästä ja pitkästä viennin taantumasta, joka meillä alkoi. Että siinä oli tietysti ensin globaali vientikysyntä romahti 2009, mutta sitten meille tuli tämä Nokia-sektorin romahdus, joka oli sitten kanssa tosi iso isku meidän taloudelle ja siitä toipuminen on kestänyt kauan. Mutta samaan aikaan sitten kuitenkin meillä työllisyys on kehittynyt suhteellisen hyvin ja kansalaisten elintaso on parantunut, yksityinen kulutus on noussut ja taloja on rakennettu ja kaikkea muuta. Eli meillä on itse asiassa tästä vientitakaiskuista huolimatta, niin kotimainen kysyntä on ollut kasvu-uralla enimmäkseen ja tämä on ylläpitänyt meidän työllisyyttä. Ja tässä on ollut taustatekijöinä se, että nämä matalat korot on hyödyttänyt meidän asuntovelkaisia, kotitaloudet on ylläpitänyt kulutuksen kasvua ja finanssipolitiikka on ollut aika menneeseen verrattuna, sanoisin kuin löperöä kuitenkin, että meillähän on oltu kauhean huolissaan julkisen velan kasvusta, mutta sitten kuitenkaan hallituksilla ei ollut kykyä niin kuin ryhtyä päättäväisiin toimiin sen velkaantumisen taittamiseksi. Minusta on ollut hyvä asia, koska tämmöiset päättäväiset säästötoimet olisivat tietysti ajanut meidät sitten vakavaan taantumaan tässä kesken kaiken. Ja, mutta sitten voi sanoa, että voidaan kehua itseämme sillä, että me oltiin toisin kuin useimmat muut euromaat, niin me oltiin tosi hyvin varauduttu tämän tapaiseen kriisiin siinä mielessä, että meillä oli ennen tätä kriisiä, niin meidän julkinen talous oli erittäin ylijäämäinen ja sen seuraavaksi meidän julkinen velkasuhde painui nopeasti alas tuonne 30% tuntumaan ennen tuota kriisiä. Eli meillä tällä tavalla luotiin sitten poliittista liikkumavaraa sinne tota finanssipolitiikkaan ihan eri mittakaavassa kuin muissa euromaissa. Tässä on tämmöinen kumulatiivisen viennin kuva vuodesta 2010, mitä vienti on meidän tästä. Suomen vientikin on kasvanut vuodesta 10 lähtien, mutta olennaisesti vähemmän kuin esimerkiksi Saksassa ja Espanjassa, jotka ovat parhaita vientimaita, tai Ruotsissa. Eli meillä viennistä ei ole saatu hirveästi tässä apua.
Ja meillä oikeastaan toteutui tästä tämmöisiä epäsymmetrisiä häiriön skenaarioita, joita me oltiin pohdittu jo kyllä 90-luvulla jo aika lailla tässä Jukka Pekkarisen työryhmässä esimerkiksi. Ja me käytettiin tätä meidän liikkumavaraa sillä tavalla, että meidän tuo julkisen talouden ylijäämä itse asiassa supistui, jos vertaa vuotta 2007 ja vaikka 2017, niin meillä on julkisen talouden ylijäämä supistunut paljon enemmän kuin euroalueella tai USA:ssa, että koska me ei ole sitä ylijäämää palautettu, niin meillä on ollut tämmöinen pysyvä finanssipolitiikan keveneminen tapahtunut tällä tavalla, ja sillä on ylläpidetty tätä talouden kohtuullista tilannetta. Ja tätähän silloin 90-luvulla pohdittiin, että tarvitaan finanssipoliittista joustoa ja sitten työmarkkinajoustoa ja mahdollisia emupuskureitakin voidaan käyttää. Ja näitä kaikkia konsteja on käytetty tällä vuosikymmenellä musta aika hyvällä menestyksellä, että meillä olisi ollut mahdollisuuksia paljon huonompaakin tilanteeseen kuin missä ollaan oltu. Tässä suhteessa Suomi muistuttaa vähän tätä USA-kriisipolitiikkaa, eli kun tämä kriisi tuli silloin 10 vuotta sitten, niin USA:ssahan toteutettiin tosi reipas finanssipoliittinen elvytys ja itse asiassa Suomessa myöskin, ja euroalue jäi tässä niin kuin paljon jälkeen sitten näistä. Ja musta tässä voisi päätellä tästä Suomen kokemuksista, että meihin itse asiassa kohdistui voimakkaampi häiriö kuin moneen muuhun maahan, siitä huolimatta me selvittiin kohtuullisen hyvin. Selityksen oli se, että toisin kuin useimmat maat, me oltiin otettu vakavasti tämä varautuminen tämmöisessä rahaliittotilanteessa, jossa ei enää pysty käyttämään sitä valuuttakurssisopeutusta, ja me vältettiin tämmöinen ikävä äkkijarrutustilanne, mihin sitten nämä pahasti velkaantuneet maat joutui tässä kriisissä. Ja mun johtopäätös on, että tämä Suomen kokemus osoittaa, että kun järkevästi toimitaan, niin rahaliitossakin voi pärjätä, vaikka ei ollakaan missään optimaalisessa valuutta-alueessa mukana. Ja jos kerätään niitä riittäviä puskureita ja sitten toimitaan maltillisesti. Itse asiassa menee niin, että jos on tämmöinen kriisiherkkä maa, niin kuin Suomi ja ehkä monet muutkin tämmöiset eurooppalaiset periferian maat, niin niissä pitäisi pysyvästi olla selvästi isommat suhdannepuskurit kuin näissä keskisen Euroopan maissa. Ja musta muuten voi tästä eurokriisistä päätellä, että tämmöistä tilannetta on hyvin vaikea korjata enää siinä vaiheessa, kun se talouksien ylivelkaantuminen on edennyt liian pitkälle, niin kuin näissä monissa Euroopan maissa kävi, niin se jälkikäteen tämmöisessä matalan inflaation oloissa, niin se velkaantumisen purkaminen on lähes mahdotonta. Niin kuin Italia-keissi nyt osoittaa, että te olisi pitänyt estää ennalta, ja se on tietysti vaikeaa enää jälkikäteen ainakaan. Ja aikaisemmin ei kuitenkaan kiinnitetty huomiota näihin vaihtotaseen jäämiin, ja nyt niitä kuitenkin jo seurataan, mutta kuitenkin minusta enemmän tässä fokus on tässä finanssipoliittisessa pienessä säädössä, joka ei ole niin suuri asia kuin nämä muut jutut. Ennen finanssikriisiä ei myöskään seurattu pankkien luottoriskejä, nyt niihin tietysti nyt EKP:n pankkivalvonta on minusta aika hyvä ja terävä, että se seuraa tilannetta. Ja sitten mun pointti on kyllä se, että tämä ylivelkaantumisen estäminen ei edellytä mitään tällaisia unionitason tulonjakomekanismeja, että pikemminkin tämmöinen aktiivinen seuranta ja stressitestit olisi niin kuin ehkä riittävä keino siinä, mutta mä ymmärrän tietysti, että unionitaso haluaa aina lisää toimivaltaa itselleen. Esa kävi hyvin läpi näitä puheenjohtajien papereita, mitä kaikkia juttuja niissä on, ja musta Suomihan on suhtautunut niin pikkusen nihkeästi koko ajan, ja voi sanoa, että meillä tuo valtiovarainministeriön virkamiehet on aika nihkeitä myöskin suhteessa näihin esityksiin, ja sen takia se suuri valiokuntakin on ottanut aina varovaista kantaa, ja kyllähän täällä on jonkun verran on tämmöistä epäluuloista suhtautumista täällä VM-piireissä ainakin näihin esitykseen, mutta kyllähän tämä on semmoinen tilanne tietysti, että ne, jotka haluaa laajentaa tämmöistä niin sanottua jaettua suvereniteettia, niin näkee tässä hyvän tilaisuuden tehdä semmoinen, ja sen takia nämä 4,5 puheenjohtajan paperit on esittänyt näitä aika pitkälle meneviä juttuja, ja sitten Euroopassa on paljon tätä tämmöistä tutkijakeskustelua näistä samoista teemoista, joissa sitten
välillä esitetään vielä pidemmälle meneviä ajatuksia. Ja nämä tutkijat toisaalta ruokkii sitten myös tätä komission aloitteita. Mutta kyllähän tämä kaikkein keskeinen ajatus tässä on, että nähdään, että euroalueen finanssipolitiikkaa pitäisi tehostaa, että se voisi toimia jotenkin paremmin. Ja se edellyttää, että siirryttäisiin tämmöiseen osittaiseen velkojen yhteisvastuuseen, koska nyt niin kuin esimerkiksi Italia ja Espanja on varmaan siinä tilanteessa, että niillä ei ole suurta uskottavuutta velkamarkkinoilla, niin ajatus on, että sitten otetaan niiden velat niin kuin yhteisvastuuseen ja sitten unionitaso sitten ottaa tämän koko homman hoitoonsa. Ja sitten tarvitaan tietysti niitä unionitason tulolähteitä, että silloin mentäisiin käytännössä tämmöiseen fiskaaliseen federalismiin, jossa luodaan sitten näitä ylikansallisia veroja, tulonsiirtomekanismeja ja niitä erilaisia esityksiä on aika paljon, että miten se voitaisiin toteuttaa. Ja sitten tässä on lisäksi tämähän on hyvin näissä puheenjohtajapapereissa esillä, että lisätään tätä unionitason kontrollia näihin kansallisiin budjetteihin ja myös se, mikä aika mielenkiintoista, että halutaan myös luoda tämmöinen unionitason ohjauskeino, että minkälaisia rakenteellisia uudistuksia lähdetään tekemään jäsenmaissa, että ne sitten määrättäisiin oikeastaan sieltä keskusvallan taholta sitten nekin ja niille annettaisiin joku rahasto, mistä niitä sitten voisi rahoittaa. Ja sehän tarkoittaa, että silloin mentäisiin paljon pidemmälle tässä, että nyt perinteisessä rahaliitossa on ainoastaan niin se rahapolitiikka on yhteisellä tasolla, mutta tämä sitten siirtyisi siihen, että finanssipolitiikka siirtyisi nyt, joo, sen, nyt on tietysti nyt velkoja ja alijäämiä seurattu, mutta sitten se itse asiassa politiikan sisältökin alkaisi siirtyä sitten tähän niin kuin yhteiseen hallintaan. Että näen tässä kaukana tulevaisuudessa hämmöttää sen, että veropolitiikka ja sosiaalipolitiikka sitten siirtyisi jossain vaiheessa myöskin tuonne niin kuin unionitason kompetenssiin. No, näissä on tietysti vaikea edetä näissä asioissa ja rahaliitossa on paljon ongelmia ja epätasapainoja. Nyt tässä varmaan lähivuosien ongelmana on taas Italia ja Ranska ja Espanjan velat ja alijäämät, jotka voi sitten aiheuttaa sen, että tulee näitä kriisejä jatkossakin ja joudutaan tekemään tämmöistä päivästä toiseen paikkailua. Mutta kyllä minusta on hyvin vahva tendenssi, mitä on parlamentissa myös tämä pyrkimys tähän, että halutaan viedä tämä päätöksenteko unionin tasolle ja kehittää näitä unionin tason ohjausjärjestelmiä, joille annettaisiin enemmän sitten tätä määräysvaltaa ja kompetenssia. Ja minusta tässä on tämä iso tarina on ehkä tämä pyrkimys tähän ylikansalliseen ohjaukseen ja sitten kansallinen demokratia joutuu kyllä törmäyskurssille ennen pitkään. Minusta tämä keltaliivien touhu nyt oli minusta hyvä esimerkki jo tämmöisestä. Ja mutta tämä on ongelmallista tämän demokratian kannalta, että jos me viedään se päätösvalta olennaisissa kysymyksissä niin kuin jollekin emu-komitealle, niin sehän tarkoittaa, että jos ne päätökset tehdään siellä sitten keskitetysti Brysselissä, niin myös se vastuu niistä päätöksistäkin on sitten siellä. Ja sitten jos ihmiset on tyytymättömiä, niin miten ne sitten ilmaisee sen tyytymättömyytensä, niin sitten ne voi hulinoida sitten niin kuin Ranskassa keltaliivit paikallista hallitusta vastaan, jolla ei oikeastaan sitten ole kompetenssi tehdä asialle mitään. Ja jos sitten tulee tämmöinen tunnelma laajasti, ettei sitten kansallisella demokratialla enää voi oikeastaan vaikuttaa politiikan sisältöön juurikaan, niin kyllähän siinä tapahtuu se musta koko sen politiikan legitimaation romahtaminen sitten ennen pitkään. Että musta tämä on iso ongelma tässä. Ja erityisesti se on pohjoismaisittain ongelma, koska se on aika vieras ajattelutapa pohjoismaiselle demokratialle, että miten asioita hoidetaan. Ja sen tämä jako nyt sitten näkyy, että Suomi on ikään kuin tässä kelkassa mukana ja sitten nämä meidän muut pohjoismaiset kaverit taas ei ole. Ja musta nämä on ongelmallisia juttuja ja tässä ei mitään oikein hyviä vastauksia nyt ole, että miten tässä mennään. Mutta rahaliitto sinänsä varmaan pysyy kyllä pystyssä ja tämmöinen muddling through-homma jatkuu. Ja luulen, että tämä etenemme tällä federalistisella tiellä pienin askelin aina eteenpäin sitten. Käytinköhän mä riittävästi aikaa varmaankin. Kiitos.